Noin, terveisiä Pohjois-Norjasta. Reissu on ollut mitä mahtavia. Tarkoitus on tehdä tästä videosarja sitten aikanaan, kun saadaan sitä editoitua. Mutta matka on alkanut Ylistarosta. Odotetaan, että auto menee ohi ja sitten... Sitten ajeltiin Vaasaan, Vaasasta Uumajaan ja Uumajasta ajettiin sitten Ruotsin läpi ja Norjan rajan lähelle Tärnäbyyhyn. Joo. Tärnäbyystä sitten Muiraanaan ja Muiraanasta rantatietä pitkin Bodööhin, mikä oli kyllä yksi hienoimpia reittejä, mitä on itse ajanut koskaan. Kyllä. Ja sitten sieltä lautalla Bodööstä Lofoteille ja Lofoteilta sitten lähdettiin ylöspäin, pieniä pistoja tehtiin, että sinne Kvalviikka Beachille, siellä päin käytiin. Sitten käytiin Nusfjordissa ja Hemmingsfärissä. Joo. Ja sitten vähän oikastiin siinä lautalla ja tultiin Andenesiin. Mm-hmm. Ja Andenesista lautalla Hryllefjordiin ja tänne Senjan saarelle, missä me ollaan nyt tällä hetkellä. Joo. Senjan saaresta sen verran, että joku norjalainen tuossa sanoi, että Senjan saari on pienoiskoossa Norja, että täällä nyt sitten pitäisi olla laidasta laitaan kaiken näköistä, että se jää nähtäväksi. Toivotetaan taas, että auto menee ohi. Noin, hei, tilatkaa kanava ja seuratkaa. Me tehdään tässä sitten videoita sitä mukaan, kun saadaan niitä editoitua. Materiaalia ainakin on tosi kyllä, paljon. Kyllä, on. Kaiken näköistä. Me jatketaan tästä matkaa ja nähdään sitten kohta. Moikka! Moi!